Moi! On ollut mahtava päivä. Mutta eläinten kuvaaminen oli vähän niin ja näin. En pelkää paarmeja, mutta mun mielestä ne ovat inhottavia. En pidä niistä. No, onneksi niityllä kuvaaminen sujuu hieman paremmin. Paarmat olivat vähän ystävällisempiä. Joo, pikkupaholaiset. Ja me onnistuimme tekemään myös pienen kauhuelokuvan. Ja saimme mopokyydin. Mahtavaa. Mitäköhän huomenna pitäisi tehdä?